Joo, tässä taas. Yhdysvalloissa tämä woke-kulttuuri on kuulemma aiheuttanut vähän ongelmia demokraatteille, koska ne hävisi vaalit tässä vaiheessa ja on tullut joidenkin mukaan tämä woke-kulttuuri on johtanut vähän isompiin demokraattien tappioihin. Ja voi olla, että niille tulee ihan katastrofi käsiinsä tässä vaiheessa. Eli tämä kulttuuri, jossa niin kuin tällaisesta puhdistavasta vaikutuksesta niin on tullut ongelmia. Tavallinen kansa näkee sen siinä, että poliisien rahoitusta vähennetään ja sitten koulussa opetetaan jotain, että valkoiset lapset on huonompia kuin muut tai jotenkin ylimpiä ja niin sitten niistä tulisi ongelmia. Eli tämä nyt ei ole kovinkaan tavallisen äänestäjän keskuudessa herättänyt kovinkaan paljon niin kuin myötätuntoa. Eli tässä vaiheessa niin kuin demokraatit on joutunut huomaamaan, että hei, tämä on tuonut ongelmia ja meidän pitäisi päästä eroon siitä, mutta kaikki ei uskalla sanoa sitä, koska sillä woke-kulttuurilla on sellaiset puolustajat, jotka on valmis taistelemaan loppuun asti, joten se on vähän vaikea puhistaa niitä ainakin heti, koska ne taistelee raivopäisesti. Myös Suomessakaan näistä ei ole onnistettu ja sitä on verrattu joissain tapauksissa totalitaristiseen äärisuuntaan. Eli tämä ei ole nyt kovinkaan hyvä, josta tämä tuli, tämä Afrikan tähti kohukin oli vähän samanlainen tilanne. Eli siitä koetetaan keksiä niin kuin tällainen woke-diktatuuri ja sitten koetetaan sanoa, että joku toinen kansanryhmä teki karmeita asioita. Ja on tehnytkin ehkä jossain tapauksessa. Mutta se, kun esimerkiksi poliisien määrää vähennetään ja koitetaan herkkyyttä ja muita, niin siitä tulee vähän ongelmia. Eli tämä on nyt tullut, no kai se on tulossa tiensä päähän tietyin tavoin. Myös Esko Valtavoja niin kuin Suomessa on niin kuin sanoi, että tämä on elitististä tätä pelleilyä ja vainoharrasta syyttelyä sinänsä. Eräänlainen käänteinen rasismi sinänsä. No, se käänteinen rasismihan on rasismia kai siinä vaiheessa. Joten niin kuin tämä Afrikan tähti meuhkaaminen taaskin sinänsä. Eli se, että laitetaan kulttuureja järjestykseen ja sanotaan, että länsimainen kulttuuri on huono ja muuta vastaavaa. Vaikka itse asiassa länsimainen kulttuuri on tehnyt enemmän hyvää niin kuin ihmiskunnalle viime aikoina kuin mikään muu kulttuuri. Niin kuin demokratia, tasa-arvo, sananvapaus. Eikö nämä ole ihan kivoja arvoja? Ketkäs niitä etupäässä ajavat eteenpäin? Joo. Eli tämä woke on, niin kuin, no kai se on niin kuin Valto jo sanoi, niin kuin elitististä pelleilyä ensimmäisen maailman ongelmia kai voisi sanoa sinänsä. Eli tämä on niin kuin aika, no joidenkin mukaan voisi sanoa, että tämä on, mitä sanoa, että puolustusjärjestelmä, immuunijärjestelmä, ei ole mitään muita uhkakuvia kuin itse, joten se tässä tapauksessa vähän lyö vähän yli sinänsä. Mutta tällä woke-kulttuurilla on kannattajansa Yhdysvalloissa selvästi. Ja ehkä se näkyy vähän Suomessakin tietyllä tavalla, jos haluaa nähdä siinä yhtymäkohtia siihen, että Suomen poliisin niin kuin resursseja leikataan, eikä kasvateta sinänsä. Nyt se kai peruttiin, mutta silti tässä voidaan nähdä tietynlainen yhtymäkohta poliittisesti. Ja eikä tämä nyt kovin hyvä juttu ole tässä tapauksessa. Yhdysvalloissa havaittiin, että ihme ja kumma, jos poliisin määrärahoja ja resursseja pienennetään, niin rikollisuus kasvaa. Kumma juttu. Eli katsotaan, miten tässä käy sinänsä. Ja siinähän oli nyt, kun yritetään jotain critical race-kirjoja tai muita vastaavaa, jotka alkaa olla vähän marksistisia, itse asiassa kommunistisia sinänsä. Joo, eli voidaan verrata kansallissosialisteihin tietyllä tavalla. Ei pitäisi kai tätä vertailukohtaa tehdä, mutta ne itsekin on aika mielenkiintoisia ajatuksia esittänyt ne niin siellä ne aktivistit. Eli kannattaisi vähän varoa. Ja nähtävästi on oikeasti ruvennut varomaan, koska demokraatit sai havaita, että jos me ollaan näiden kanssa tekemisissä, me hävitään vaalit. Ehkä tämä on herätyssoitto niille. Mutta niin kuin sanoin, Yhdysvalloissa on vähän ikävä tilanne siinä, että demokraatit on niin tämän vasemmisto, äärivasemmiston läpäisimme, johon tämä woke ja kuuluu, niin siitä on hemmetin vaikea päästä eroon, koska sen puhistaminen edellyttää sitä, että aika monipuolueessa noussut ehdokas tai jotka vaikuttaa, siinä pitäisi heittää niin kuin rannalle sinänsä, tai heittää mereen tässä tapauksessa. Ja ne voi vetää mukana aikamoisen määrän sotkua. Mutta katsotaan nyt, ainakin nyt on tunnistanut, että hei, tämä ei ole välttämättä ihan hyvä juttu tällä tavalla tehdä, kaataa patsaita, tuhota niin kuin omaisuutta ynnä muuta vastaavaa. Ehkä ei tämä nyt ihan niin kuin herätä kovinkaan paljon intohimoja kaikissa ihmisissä. Pikemminkin ne rupeaa vastustamaan sitä. Ehkä tämä toimii herätyssoittona myös Yhdysvalloissa ja ehkä toivon mukaan myös Suomessakin, koska mekin nähdään oikeasti, niin kuin se Afrikan tähti Jupakka esitti, jotkut ihmiset tuntuu olevan ammattiloukkaantujia ja näkee
kaikenlaisia uhkakuvia kaikkialla. Eikä itsekään sitä, että ehkä heidän tekemisissään voisi olla jotain, mitä kannattaisi tarkistella huolellisemmin. Tässä kaikki. Jatkuja.